Hätäkeskuslaitos saavutti vuonna 2012 toiminnan talouden tavoitteet erittäin, erittäin hyvin. Tähän oli erittäin merkittävänä seikkana sitoutunut henkilöstö. Samalla Hätäkeskuslaitos on parantanut ja tullut selkeästi oman toimialansa turvallisuuden toimijana. Hätäkeskuslaitoksen toiminnan yhtenäistäminen sekä uuden organisaatiomallin käyttöönotto sujui erittäin hyvin viime vuonna. Tämä on mielestäni merkittävä saavutus sen takia, että virasto on keskellä erittäin suurta rakennemuutosta. Hätäkeskuslaitoksen rakenneuudistus vuonna 2012 eteni suunnitellusti. Vuoden loppupuolella otettiin käyttöön uusimuotoinen Kuopion hätäkeskus sekä tuettiin jo edellisenä vuonna aloittanutta Oulun hätäkeskuksen toimintaa. Näistä keskuksista saadun positiivisen palautteen johdosta päätimme, että nopeutamme rakenneuudistuksen aikataulua siten, että loputkin keskukset aloittavat toimintansa vuoden 2014 loppuun mennessä. Hätäkeskuslaitoksen suuri rakenneuudistus on edellyttänyt erittäin suurta jaksamista koko henkilöstöltä. Tämän takia haluan esittää kiitokset kaikille hätäkeskusuudistuksessa mukana olleille, erityisesti rakenneuudistuksen kohteena olevissa hätäkeskuksissa. Turvallisuussektorin toimintaympäristö on selkeästi muuttunut viimeisten vuosien aikana. Talouden merkitys ja sopeuttaminen resursseihin on saanut aikaisempaa keskeisemmän merkityksen. Tämän lisäksi toiminnan ennakoitavuus on tässä suhteessa heikentynyt. Tällä hetkellä auttamisen ketjun kaikki viranosat ovat suurien muutosten edessä. Tämä mielestäni tarkoittaa sitä, että tätä suurta kokonaisuutta tulisi ehkä aikaisempaa selkeämmin johtaa ja ohjata yhteiseen auttamisen ketjun päämäärään. Vuonna 2012 aikana kehitettiin toimintaa uuden organisaatiomallin mukaiseksi. Ja tämän lisäksi luotiin toimintamalleja osastojen välisen yhteistyön kehittämiseksi ja tarkennettiin osastojen välistä vastuunjakoa. Toimintavuoden aikana lisäksi luotiin toimintamalleja ohjauksen ja suunnittelun tukemiseksi, jolla pyrittiin tukemaan strategian käytäntöön saattamista. Myös viraston johtamista pyrittiin tukemaan aktiivisella esimieskoulutuksella, jota järjestettiin johdolle ja esimiehille. Hätäkeskuslaitoksen taloudellinen tilanne vuonna 2012 säilyi hyvänä. Toiminnan kulut olivat yhteensä noin 62 miljoonaa euroa. Käytettävissä oleva määräraha pieneni edellisvuoteen verrattuna noin 3,2 miljoonaa euroa. Kaiken kaikkiaan hätäkeskuspalvelut kyettiin tuottamaan hieman edellisvuotta edullisemmin. Vuonna 2012 palvelut maksoivat jokaista suomalaista kohden 11,6 euroa, kun vastaava luku vuonna 2011 oli 12,2 euroa. Hätäkeskuslaitoksen henkilötyövuositoteuma vuonna 2012 oli 746 henkilötyövuotta. Täyttöaste 95% oli hieman edellisvuotta alhaisempi. Tämä johtui osaltaan Itä- ja Kaakkois-Suomen hätäkeskusten yhdistämisistä johtuvista henkilöstövaikutuksista. Itä- ja Kaakkois-Suomen hätäkeskukset kyettiin yhdistämään kuitenkin riittävällä henkilöstömäärällä, ja Kuopion hätäkeskus kykeni aloittamaan toimintansa aikataulussaan riittävästi resurssoituna. Hätäkeskuslaitoksessa muokattiin ja kehitettiin hallinnon prosesseja kauttaaltaan vuoden 2012 aikana. Muun muassa taloushallinnon prosesseja muokattiin vastaamaan valtiohallinnon yleisiä prosesseja. Tämän lisäksi Hätäkeskuslaitos jatkoi talous- ja henkilöstöhallinnon kiekujärjestelmän käyttöönottoon valmistautumista. Kiekujärjestelmän käyttöönotto ajankohdaksi tarkentui 1.4.2013. Hätäkeskuslaitos toteutti vuoden 2012 aikana vahvasti rakenneuudistusta. Rakenneuudistus eteni täysin aikataulussaan ja samanaikaisesti kyettiin kehittämään hallinnon ja toiminnanohjauksen prosesseja yhteistyössä koko henkilöstön kanssa. Toiminta on kehittynyt, rakenneuudistus on edennyt ja tästä meidän on erittäin hyvä jatkaa tulevia vuosia kohden. Vuonna 2012 tuli kaiken kaikkiaan 4,1 miljoonaa ilmoitusta, joista noin 3 miljoonaa oli sitten varsinaisia hätäpuheluja. Ja nämä johti sitten kentälle välitettyihin tehtäviin vähän reilu
reilussa 50% niistä tapauksista, eli 1,6 miljoonaa tehtävää kaiken kaikkiaan välitettiin eteenpäin. Ei valitettavasti, viime vuonnakin hätäkeskuslaitokseen tuli vajaa 1 miljoona aiheetonta hätäkeskuslaitokseen kuulumatonta puhelua, joista toki suurin osa on näppäilyvirheitä tai sitten sellaisia tapauksia, että oletetaan jonkun asian kuuluvan hätäkeskuksella, vaikka se ei sitä ole. Sitten joukossa oli kuitenkin 160 000 ilkivaltaista ilmoitusta, ja näihin tietysti pyritään puuttumaan jatkossa kovalla kädellä, ja myös ylipäätään tähän aiheettomien ilmoitusten määrän vähenemiseen niin pyritään vaikuttamaan valistustyön kautta. Viime vuonna hätäpuheluihin vastattiin alle 10 sekunnissa niin 92%, ja 97% hätäpuheluista niin sai sitten palvelua alle 30 sekunnissa. Ja ollaan hyvin tyytyväisiä näihin lukuihin, koska ne ylittää muun muassa meillä asetetun tulostavoitteen. Ja samaan aikaan tehtiin kuitenkin suurta rakenneuudistusta, ja tässä mielessä niin tulostason ylläpitäminen on ollut iso haaste. Hätäkeskuslaitos tilasi taloustutkimukselta asiakastyytyväisyyttä mittaavan kyselyn, jossa siis selvitettiin hätänumeroon soittaneiden ihmisten tyytyväisyyttä saamansa palveluun. Ja meillä on vuosien saatossa tämä luku ollut erinomaisella tasolla, ja viime vuonna sitä onnistuttiin vielä parantamaan. Yhteistyöviranomaisten tyytyväisyys oli myös hyvällä tasolla kaikista uudistuksista ja käynnissä olevista muutoksista ja tällaisista haasteista huolimatta. Erityisen vahvasti sieltä nousi esiin tyytyväisyys tällaiseen päivittäiseen yhteistyöhön, mikä on sitä kaikista konkreettisinta toimintaa viranomaisten kanssa. Operatiivinen salityöskentelyohje, eli OPO, kuten sitä meillä kutsutaan, se on yksi keskeisimpiä dokumentteja tässä päivittäisessä salityöskentelyssä. Eli se on päivystäjien toimintaa erilaisissa tehtävän käsittelyyn liittyvissä osa-alueissa vahvasti ohje. Se otettiin käyttöön kaikissa hätäkeskuksissa viime vuoden aikana, ja nyt sitä edelleen päivitetään. Ja tarkoitus on, että se palvelee tätä strategista päämäärää toimintojen yhdenmukaistamisen osalta. Muutokset näkyvät meillä eri paikkakunnilla aika laajalti, mutta konkreettisemmin ehkä Kuopion suunnalla, jossa Itä- ja Kaakkois-Suomen 4 hätäkeskusta yhdistettiin aikataulussa ja ilman mittavampia ongelmia Kuopion hätäkeskukseksi, joka sitten käynnisti toimintansa lopullisesti joulukuun 4. päivä 2012. Pirkanmaa ja Satakunnan hätäkeskuksen yhdistämisvalmistelut on myös hyvässä vauhdissa, ja niiden valmistelut alkoivat vuoden 2012 aikana. Sen lisäksi tuolla Keravan suunnalla niin Itä- ja Keski-Uudenmaan hätäkeskuksen ja Helsingin hätäkeskuksen operatiivinen toiminta yhdistettiin yhteen hätäpuhelujonoon kesällä 2012, ja siellä valmistelut sitten tulevan Keravan hätäkeskuksen osalta etenee edelleen. Oulun osalta, jossa toiminta käynnistyi jo vuonna 2011, niin toiminnan vakiinnuttamista jatkettiin, ja positiivista oli havaita, että sielläkin hätäpuheluiden vastausajat paranivat entisestään aiempaan nähden. Yhteenvetona operatiivisen toiminnan osalta voidaan todeta, että vuosi 2012 oli onnistunut, ja toivottavasti sama hyvä kehityssuunta sekä tulosten valossa että myös sitten toimintojen yhdenmukaistamisen osalta niin jatkuu tulevaisuudessakin. Meillä on omia haasteita tietysti muun muassa meille kuulumattomien puheluiden karsimisen osalta ja myös siihen, että miten me voidaan keskittyä meidän ydintehtäviin. Muun muassa vaaratiedoten laki on tänä vuonna tuomassa meille avustamisvelvoitteen näiden vaaratiedotteiden kääntämisen osalta, ja myös muun suuntaisia tällaisia tukipalvelutoimia meiltä tullaan edellyttämään, ja meidän täytyy hyvin tarkalla silmällä ja korvalla olla mukana siinä, että ne tukee tätä meidän nyt alkanutta kehitystyötä. Etelä-Savon, Pohjois-Karjalan, Kaakkois-Suomen ja Pohjois-Savon hätäkeskukset yhdistettiin yhdeksi Kuopion hätäkeskukseksi, ja teknisessä mielessä valmistelutöitä tehtiin koko vuoden aikana. Ja se huipentui syksyllä siihen, että ensin yhdistettiin ELS-tietokannat yhdeksi, ja se tietokanta otettiin käyttöön jo pari viikkoa ennen varsinaisia hätäpuhelujen yliheittoja. Mitään ongelmia tekniikan suhteen ei esiintynyt. Onnistuimme vallan mainiosti yhdistämään 4 hätäkeskusta yhdeksi isoksi. Hätäkeskustoimintaa estäviä vikoja ei vuoden 12 aikana esiintynyt yhtään. Hätäkeskustoiminta toimi kaiken aikaa. Meillä oli syyspuolella lähiverkon kytkinvikoja 2 kappaletta. Ja nämä saatiin hoidettua niin, että meillä ELS-järjestelmä ei toiminut.
kytkinviikojen aikana, mutta hätäpuhelut pystyttiin ottamaan vastaan ja liikennöimään viranomaisille, joten hätäkeskustoiminta ei kokonaan ollut vaarantunut. Meillä on kytkinverkon laitteet hieman ikääntyneitä ja ne vaihdettiin sitten loppuvuodesta kaikki uusiin. Erika on hätäkeskuslaitoksen uusi operatiivinen tietojärjestelmä, joka otetaan käyttöön vuonna 2015. Uuden tietojärjestelmän toimittaja on tamperelainen InstaDevSec Oy. Ja tätä järjestelmää toteutetaan ketterillä menetelmillä niin, että 2-4 viikon jaksoissa tehdään osakokonaisuuksia. Ja sen jälkeen voidaan aina todeta, että tämä kokonaisuus tuli asiakkaan vaatimusten mukaisesti toteutettu. Häke 0 on InstaDevSecin tiloissa toimiva uuden järjestelmän testaus- ja simulointiympäristö. Se on pienoishätäkeskus, jossa me voidaan testata järjestelmää ja todeta sen toimivuus kaiken aikaa. Eli siellä me aina ensimmäisen kerran sitten testaamme osakokonaisuuksia ja voimme simuloida hätäkeskustoimintaa. Ja TOTI on sitten tämän järjestelmän toteutukseen käytetty projekti tai hanke, joka tulee sanoista toiminnan ja tietotekniikan kehittäminen. Ja TOTIa on pyöritetty jo vuodesta 2008 lähtien. Pitkä, vaativa hanke, joka kulminoituu siihen, että hätäkeskuslaitos saa uuden tietojärjestelmän.